Hei ja tervetuloa taas Minecraftin pariin. Täällä on DJs, nyt käymme pelataan Murder Mysteryä. Mä oon Innocentti ja koitan selviytyä täällä villissä lännessä. Both has been dropped, eli... Okei. Me tiedetään kuka on murhaaja. Bovi on pudotettu taas. Mulla ei ole mitään millä ampua eikä läheskään paljon kultaa. Hyvä. Se oli aika helppo roundi. Kierros 2 ja mun murhaajaprosentti on jo 9. Mä en tiedä miten se on näin iso, yleensä kun mä aloitan pelaa, niin se pysyy 1, 2 ja 3 ja pikkuhiljaa nousee tänne 9. Ja nyt musta tuli just se murhaaja. Mä jotenkin aavistin, että musta tulee aika äkkiä murhaaja. Ja tää on itseasiassa tää maa, mistä voin avata trapdoorin yhdellä kullalla. Ei itse mä aina halua olla murhaaja tässä mapissa. Se voi avata ylhäältä tai alhaalta. Joku muu vois avata se mun puolesta. Toivottavasti kukaan ei avaa, kun mä menen tonne. Hop. Älkääs kuvitelko avaamanne sitä. Tää on kyllä nyt suht paha, mä en tiedä missä vaiheessa mä alan tappaa porukkaa. Okei, täältä pääsee yli. Joku pudotti, hei! Mä en tiedä miksi mä tein noin. Tää meni nyt vähän huonosti. Ainakin mä tiedän missä on detektive. Okei. Eiks toi mukaan ollut detektive? Siinä oli detektive. Mitä kaikilla oli jousipyssyt niin nopeasti? Okei, panda kuole. Mikä salahuone täällä on? Kuole sinäkin. Okei. Innocent siellä enää 3. Joku laittoi DJ's Ledger murhaaja. Mikä sä oot apina siellä? Mä katsoin, että siinä on ihminen. Okei, kartta ei vielä näytä, missä kaikki on. Siinä itseasiassa yksi. Oh-oh. Mennä saada povin. Hei, pysähdy. Sori. 2 innocenttia jäljellä, nyt mun pitää mielessä, että mä en oo yksi innocenteista. Eli 2 on jäljellä. Mä menen tänne, toivottavasti kukaan ei pudota mua trappiin, hyvä. Tää menee nyt aika hyvin, voisinko mä pitkästä aikaa voittaa jopa tämmösen kierroksen. Kaikki vaan kyllä tietää, että mä oon murhaaja. Mutta ainakin mulla on nyt jousipyssy, millä puolustaa itteeni. Tää mappi on kyllä aika paha. Joku voi niin kämppiä täällä jossain. Jossain ihan oudossa paikassa. Toivottavasti multa ei taas lopu aika. Hei. Älä ammu. Oho. Haha, briefiräsin se. Mä ajattelin, että se juoksi tänne pitkälle. Ai näköjään se on tämmöisessä paikassa. Eli nyt on enää 1 jäljellä, kun mä saan sen kartan. Mun pitää vaan juosta sen kimppuun. Viimeksi niitä taisi olla 3 tässä vaiheessa tai jopa enemmän. Ja mulla ei ollut aikaa vaan löytää niitä kaikkia. Voisin kyllä mennä tonne, missä toi jousipyssy on. Jos tää viimeinen tyyppi ajattelee, että haenpas jousipyssy, niin puolustan sillä itteeni. Siinä! Se on Steve! Helppo voitto! Miten toi... Mulla ei enää panoksia. Se menit sinne niin... Ahaa! Yes! Kerrankin tuli murderer-voitto. Hyvä. Nyt ei tullut pitkään aikaa. Onneksi oli Steve vikana 1v1. Siitä ei ollut minkäänlaista vastusta. Ja taas Gold Rushiin. Nyt musta tuli suoraan murhaista detektive. Tää on aika mielenkiintoista. Mä tykkään olla detektive. Pitää päätellä kuka on murhaaja. Ja Espoo vaan pitää ampua ja pelastaa kaikki innocentit. Yleensä mä pelaan sille aika varovaisesti, mutta nyt mä koitan olla superdetektiivi ja ampuu murhaaja niin nopeasti kuin mahdollista. Toivottavasti mua ei tapeta ekana. Mä haluun pelastaa niin monta viatonta elämää kuin mä pystyn. Heti kun kuuluu, että joku kuolee jossain. Okei, siellä räytettiin TNT:tä, joku kuoli. No niin, hyvää päivää. 1 lippu huvipuistoon, kiitos herra Skeletoni herra. Jaa, mä olen syytön. Watchdog announcement. Watchdog has banned 11 000 pelaajaa viimeisen 7 päivän aikana. Wow. Siis mä en tajua ketkä oikeesti häksää jossain Minecraftissa, PvP-moodeissa tai minipelissä. Noin kaikki jotain Hunger Games tai Skywars, Bedwars-häkkereitä kuitenkin. Mut 11 000 on aika iso määrä.
Rip ne häkkerit. Siinä on se jahtimappi, missä on kaikki niitä minipelejä, mihin voi mennä. Niitä on kuitenkin huvipuisto, että luulisit, että täällä olisi niitä paljon enemmän. Mutta täällä on vain tää yksi vuoristorata, mikä menee täällä ympyrää. Mutta jos se laivamappi tehtiin paljon myöhemmin, että siihen on niinku varmaan käytetty jotain uusia tekniikoita ja vähän enemmän aikaa. Ja tää mappi on niinku vanhempi, niin kyllä se nyt vähän ymmärtää. Ja täällä on kuolleita ruumiita. Hetkonen, jahtaisiko mä joku? Ei, täällä on vaan tämmönen pää. Legendari. Pitäkään näillä on Ultimate Mega Super Rare. Soltare sees into the future. The murderer is behind you. Amazing predictions. You may be murderer. Murhaaja oli mun takana, kun mä käännyin. Mä näin sen. Se on toi panda. Oh god. Älä katso tänne. Mitä ihmettä? Toi kertoi mulle tulevaisuuden. Se sanoi, että murhaaja on sun takana. Ja mä käännyin. Ja siellä tapahtui just murha. Mä voin uskoa, että toi just tapahtui. Siellä se menee. Viaton panda. Jos tulee tuolta ulos, mä ammun sen. Mulla on kyllä vaan yksi shotti mun jousi pysys. Älä mene sinne. Siellä on murhaaja. Hop. Hyvä, me voitettiin. Kiitos ennustaja. Wow. Vielä vois pelaa yhden tai kaksi kierrosta. Mä sain sen mun murhaajan roundin jo ja mä voitin sen. Ja nyt tulee oikeastaan näitä innocent roundeja vaan muutama tässä putkeen luultavasti. Eli vois vaan nyt koittaa keskittyä kullan etsimiseen ja murhaajan löytämiseen. Ja ottaa tästä parit helpot voitot. Mulla on semmoinen tunne, että tää on murhaaja, tää Pikachu. Se ottaa tilaisuutta, että se voi murhata ton. Tai se meni vaan piiloon. Mitä se tekee? Tää panda ei kyllä ole murhaaja kahta kertaa putkea. Hello, herra, panda herra. Uh-oh. Joku kyllä nyt koittaa murhata meidät kaikki täältä kulmasta. Katsotaan, kuka ottaa miekan esiin. Toivottavasti se, että tämä. Se on muuten tää varmaan. Se koittaa päästä mun selän taakse. Block gamer friend request. Mä en tiedä, pitäisikö mun hyväksyä noita vai ei. Viimeis kun mä hyväksyin, niin mulle alkoi tulla tonne chattiin koko ajan viestejä. Eli mä nyt teen silleen, että mä en hyväksy kaveripyyntöjä täällä. Koska muuten näissä videoissa tulisi vaan jotain spämmiä tonne alakulmaan ehkä. Ja mä en välttämättä sitä halua. Ja nyt tulee taas tää Rolling Thunder keskellä kaupunkia. Onneksi mä oon ihan hyvin suojassa. Musta tuntuu, että se meni tästä ohi jo. Hei, täällä sulla on yksi kulta. Kyllä kiitos, mä tarvin vielä yhden. Ja ainakään mä sain sen jostain. Tai spawnata just mun jalkojen alle. Ja nyt varovaisesti nää hypyt. Okei. Okay. Toivottavasti murhaaja nyt ei heitä muhun miekalla ja... Huhhuh, pääsin tänne. Nyt mulla on hyvä paikka spottailla vaan ja etsiä murhaajaa. Joku kysyy, kuka on murhaaja. Mä en tiedä, I don't know. Voisiko se olla kaksi kertaa peräkkäin tää panda? Mä kyllä en usko, ei millään voi. Wow! Haha, en edes tuu tänne asti. Heitäpä uusi. Ehkä se on nyt tää creeperimies. Okei. Okay. Ahaa, hyvä heitto. Tietääköhän murhaaja edes, että se on murhaaja, koska täällä nyt ei oikein tapahdu minkäänlaista actionia. Hei, huti meni. Musta tuntuu, että tää on murhaaja, se koittaa huitoa. Mut mä en tiedä, osaksi ottaa miakkaa käteen, ouch. Siinä alussa mä epäilin jo tätä. Pitäisikö mun vaattaa riskishotti, koska murhaaja nyt ei toimi. Mä voisin pelastaa kaikilta aikaa ja päättää tämän roundin. Tai toinen vaihtoehto. On, että mä kuolen itse, mutta ainakin mä pääsen uuteen roundiin, joten... Mitä? Mä ammuin väärän henkilön, se oli murhaaja. Oh my god. Wow. Ei oo todellista. Mä ajattelin, että mä otan nyt ihan riskin, koska murha ei oikeesti tee yhtään mitään ja ampun vaan ton yhden, joka vähän epäilyttävältä näytti mun silmiin. Ja sit mä osuin väärään henkilöön. Ja se oli murhaaja koko ajan. Ja uusi mappi, tai siis sama mappi kaksi kertaa putkeen taas. Mä voin uskoa, että toi just tapahtuu. Ei itse, mulla ei ikinä ollut näin hyvä tuuri missään asiassa. Toi oli melkein, kun pääsin voittaa lotossa.
Okei, en ehkä ihan pääpotti. Hei, okei, nyt mennään Wii. Nyt kuolee porukka vähän äkäisemmin. Päästi onneksi huonosta roundista eroon. Mun kyllä pitää katsoa uusintana, että... Tai kun mä editoin tätä videota, että kenet mä tapoin, koska mä en edes huomannut, kehen mä osuin siinä. Olisikohan tää sen murhaaja? Detektiven Povi on vieläkin maassa, joku suojelee sitä. Onko se Povi täällä kaupassa? Oh, Rolling Thunder tulee ja nyt mä oon kaupassa murhaajan kanssa, ei hitsi. Jep, siinä se on! Älä! Mä niin tiesin, että mä kuolen. Varmaan se oli nyt tää ihmeskini, mä en tiedä mikä tää luulee olevansa. Tää on vaan joku lapsen muovailuvahateos tai vastaavaa. Mä tein tollasia ukkeleita pienenä. Nyt tulee viimeinen kierros, mulla on kyllä niin hyvä tuuri ollut. Mä halusin ihan vaan trollina ampua jotain taas. Kerätä 10 kultaa ja tehdä randomi shotin. Mut sais nähdä mitä käy, ainakin mä lähden nyt keräilemään kultaa ja seikkailemaan täällä. Detektive kuoli. Aabe voitettiin. No se oli nopea kierros, musta tuntuu että mä en pelaa enempää. Siinä taisi olla tämän kertaiset Murder Mysteryt, että me nähdään ensi kerralla. Jos pidit videosta ja haluat ottaa kanavaa, niin jätä ihmiset tykkäys, me nähdään ensi kerralla. Moikka moi ja näkemiin! Before.